Siitä on 22 vuotta aikaa, kun Rauno saapui espoolaiseen saareen. Silloin mies työskenteli toisen veistäjän palveluksessa. Piakkoin hänelle kuitenkin tarjoutui mahdollisuus jatkaa hommia yrittäjänä, ja siitä se lähti. Siinä oli hyvä sauma niin perustaa oma yritys. Ja sit en ole katunut kyllä sitä. Että... Et ole katunut? Ei. Saari on vain kivenheiton päässä Helsingin keskustasta. Siellä ei kuitenkaan pyöritellä peukkuja, sillä töitä Raunolla riittää. Aina on ollut se tilanne, että yhdestä kahteen vuoteen on ollut tilauskantaa eteenpäin. Että tosi turvattua elämää on saanut viettää siinä mielessä. Että. Suomessa on noin 40 veneveistämöä. Luku on pysynyt vuosikymmenet samana, kun nuoria veistäjiä on saapunut ammatin pariin. Puuveneen rakentajia ei enää veistämöihin koulujen penkeiltä päädy. Keväällä loppu Paraisilla Livian puuveneen rakennuslinja. Eli se oli niin kuin viimeinen, missä niin kuin sai puuveneen rakentamisessa niin veneen rakentajan koulutusta. Täällä sulla on sitten säilytyksessä veneitä. Joo. Et tässä nyt on kaksi venettä on nostettu tänä syksynä ja sitten muut tai osa veneistä on ollut täällä jo useita vuosia. Että... Onko tämä soutuvene? Joo, no se on semmoinen soutupurjevene, eli saaristolaismallia Enklingen Julle. Onko se sun valmistama? Joo, 5 vuotta sitten mä tein sen. Kauanko sulla kesti tämän valmistaminen? No toi oli semmoinen, kyllä mä arvioin 4 kuukautta. Paljonko tuommoinen maksaa? No toi on 25 tonnia purjeinen. Joo. Eli se on niin kuin oikeastaan sen työmäärän nähden, niin se on aika edullinen hinta. Mikäs punainen talo meillä tuolla? No siinä on veistäjän asunto. Siellä sä asut? Joo, siellä asun ja parikymmentä vuotta on asuttu perheen kanssa. Ja lapset on aikanaan sitä aina kouluun lähteneet. Tietysti veneellä on pitänyt viedä, mutta... Joo. Ei ole pitkä työmatka sulla? No, niin voi sanoa, että se hyvässä ja pahassa, että se on... Voi illalla aina kipaista tekemään pienen lakkauksen. Hienoa. Ja. Kohta päästäänkin jännän asia äärellä, nimittäin kohta mennään katsomaan Raunon kruununjalokiviä, eli projekteja, mitä tuolla on tällä hetkellä työstössä. Aa, siinä Jere itse asiassa mainitsikin jostain hyvin mielenkiintoisista veneistä tuossa. Mä ajattelin, että tässä nyt päästään niin kuin veistämään, mutta katsotaan, päästäänkö nyt seuraavaksi veistämään. Tässä tämä monivuotinen projekti on viittavalla valmis. Wow, mikäs meillä on tähän nostettu? Tässä on vuonna 1952 valmistunut Herbert Condyn suunnittelema moottorivene. Tämä on käynyt täyden entisöinnin tai korjauksen niin 10 vuotta sitten. Tämä on nyt ollut 10 vuotta vesillä sen korjauksen jälkeen. 4 vuoden välein tehdään lakkaukset. Ja tämä on juuri nostettu tuolta nyt tänne? Joo, tämä on nostettu ja pohja on pesty ja tämä nyt odottaa siirtoa tuonne hallin puolelle. Voi sanoa, että tämä on kyllä varsinainen herkkupala. Että... Osaatko arvioida, mikä tämmöisen veneen hinta voisi olla? Se on vaikea sanoa, että millä hinnalla se omistaja haluaisi luopua siitä että sehän voi olla 50 tonnia tai se voi olla 100 000. Että... Sitten siirrytään tänne sun veneveistämöön, missä on sun pitkäaikainen projekti. Joo. 4 talvea ollut tässä sisällä, että mä olen 3-4 talvea niin kuin tehnyt tätä. Siinä on vaihdettu sitten pohjalaudat, pohjakaaret, pohjatukit, kölit ja sitten on kansi ja ylärakenteita on jouduttu uusiin osittain. Siis tää on vuoden 5-6, mutta tää näyttää ihan uudelta. Kuinka monta työtuntia tähän on mennyt? No kyllä siihen yli 4000 työtuntia on käytetty ja onneksi nyt ollaan loppusuoralla. Onko sulla ennen ollut tämmöisiä 4000 työtunnin projekteja? No ei ole, että toi Lalake oli niinku edellinen suurempi ja se oli niinku lähelle 2000 tuntia. Täällä tullaan. Täällä onkin Raunon poika Kalle sisällä. Jees, terve. Miten sä oot päätynyt kans näihin hommiin? No, kyllä mä tavallaan kasvanut tähän veistämöympäristöön, kun täällä saarella 5-vuotiaasta asunut ja
että nykyään asun tuolla sitten edes muualla Espoossa, mutta mulla kävi sitten silleen, että kun valmistuin sitten insinööriksi tuossa 2019 lopulla, niin sitten päädyin sitten näitä hommia niin kuin tekemään. Ei mua, mulla riitä jaksaminen tuohon näytöpäätenysväykseen, niin käsillä tekeminen, se on kiva. Mikäs tämän hinta olisi, jos tämä lähtisi tässä nyt myyntiin? No se voi olla 300 000 euroa. Joo, nämä on. Et sekin on, niin kun, jos ajatellaan aivan niin kun uudistuotantoa tämän kokoinen, niin mä luulen, että se voisi olla lähempänä 500 000. Miltä se, Kalle, tuntuu työskennellä täällä isän kanssa keskenään? No, kyllä se saattaa välillä herättää jotain tunteita, ärsytystä tai jotain vastaavaa, mutta kyllä mä nyt sen verran hyvin tuun isäni kanssa toimeen, että osaan ottaa rakentavaa palautetta vastaan.